Sydämellisesti tervetuloa seuraamaan podcastiani Let's Grow Together. Podcasti käsittelee inhimillisen kasvun ja kehityksen aiheita eri alojen asiantuntijoiden kanssa. Minun nimeni on Minna Anttila ja olen työyhteisö- ja yksilövalmentaja ja 2 lapsen äiti. Olen ollut kiinnostunut inhimillisen kasvun teemoista jo pitkään ja toivon, että me voimme kasvaa yhdessä tätä podcastia kuunnellessa. Sydämellisesti tervetuloa Let's Grow Together podcastiin. Mun nimi on Minna ja mulla on tänään aivan ihana sydäntä lämmittävä vieras. Tervetuloa Asta Raami. Kiitos. Tosi ihana päästä puhumaan tänään intuitiosta ja intuition kehittämisestä. Vähän kurkkaillaan myös syvemmin, minkälaisia nykyisiä ideoita ja ajatuksia, kehityskulkuja sulla on tästä aiheesta, josta sä oot puhunut jo meille suomalaisille ja kansainvälisesti myös pitkään. Sä oot intuition tutkija, Asta, kirjailija ja sä myös valmennat aiheesta. Mä oon itse saanut kunnian olla valmennuksessa, jossa mä oon kuullut, kun sä oot tästä puhunut. Ja sä oot myös opettanut ja tutkinut 15 vuoden ajan taideteollisessa korkeakoulussa, eli nykyisessä Aalto-yliopistossa luovuuden kehittämistä ja yhteisöllistä tiedon rakentamista. Ja toimit myös siellä luovan suunnitteluprosessin lehtorina. Ja sitten sulta on tullut 2 ihan upeata kirjaa. Älykäs intuitio ja Intuitio 3. Nämä on tosi hyviä, löytyy suomalaisesta kirjastosta melkein mistä vaan. Ja on ollut tosi mukava huomata, että miten tämä intuition tutkiminen ja siitä puhuminen on sun kohdalla kehittynyt. Mun näkökulmasta käsin sinä olet se, joka on meille suomalaisille tuonut tämän intuitiokäsitteen ja selittänyt tätä. Mitä mieltä sä olet siitä? No siis mä sanoisin näin, että me tuodaan intuitio jokainen itsellemme. Että se on niin sisäsyntyinen, että en minä tuo sitä. Te tuotte itse itsellenne. Mutta se, missä mä oon tehnyt oman osuuteni, on ehkä se, että mä oon auttanut jäsentämään ja sanallistamaan sitä teemaa. Et intuitiohan on tavallaan kauhean helppo, koska se on niin kiinteä osa meidän järjestelmää. Mutta samanaikaisesti se on vähän vaikea, koska me ei ihan osata tarkentaa omaa oikeaan kohtaan. Meillä on vaikeuksia saada siitä kiinni. Ja se on mun mielestä se, mikä tässä ajassa on erityisen tärkeää ja ihan valtavan inspiroivaa, että jo pienetkin askeleet tuo suuria edistymisiä. Aivan loistavaa. Ja saanko mä sanoa, mikä mä oon nyt viimeisen vuorokauden aikana inspiroinut? Että mä usein aamulla otan aikaa sille, että mä saan olla tyhjän pään kanssa. Ja sitten mua monesti lähestyy jokin ajatus, joka voi olla semmoinen, että mä oon prosessoinut sitä tai se liikkuu ajassa tai jollakin tavalla näin. Ja kun mulla on semmoista väljyyttä mielessä, niin sitten mä pystyn erottaa sen. Ja sitten mä ajattelen näin, että jos mä 1 päivän aikana saan 1 arvokkaan ajatuksen, niin ikään kuin päivän tärkein työ on tehty. Ja tämän aamun ajatus tietysti kiteytyi näistä kaikista tapahtumista, joita on ollut ympärillä jo pidemmänkin aikaa. Ja erityisesti nyt nämä Yhdysvaltain vaalit. Ja se ajatus oli, että kun me ei voida enää luottaa sanoihin, niin meidän pitää voida alkaa tunnistaa energioita. Ai, kuinka hyvältä kuulostaa. Siis, että sanat voi olla helinää, ne voi olla hyvin epätarkkoja, ne voi olla ristiriitaisia, ne on aina hyvin rajallisia ja välillä epäsopivia tai huonosti kuvaavia, mitä tahansa. Ja me tarvitaan sanoja kommunikaatioon, mutta sitten kun tilanteet muuttuu niin järjettömiksi, että me ei enää tajuta, että miten tämä voi olla tämmöistä, että mitä ihmiset uskoo ja onko toi totuus vai onko toi totuus vai missä mennään, pelataanko me eri peliä. Tuolla tilanteet, jotka on kaoottisia, järjettömiä, asiat levähtää käsiin
tai niin kuin kauhean kompleksisia, niin ne sanat ei oikeastaan enää riitä. Et me tarvitaan muunlaisia välineitä. Ja Totta. aikaisemmin mä oon puhunut paljon niin kuin näkökyvystä, että meidän pitää avautua tavallaan tuoreille havainnoille. Sehän ei ole Mm. itsestään selvää, koska me ollaan jouduttu jäsentämään maailmaa ja olemaan siellä niin kuin tavallaan mielikuvissa ja omassa jäsennyksessä, jotka ei aina sitä ole ajantasaisia. Että on tärkeää niin kuin avautua siihen maailmaan. Ja tässä tarvitaan intuitiota, että me päästään niin kuin sen totutun yli. Mutta nyt tämä Mm. tänään mun ajatus oli just se, että sen lisäksi me tarvitaan niin kuin kykyä tunnistaa energioita. Että tavallaan niin kuin, että tunnistaa sitä, että onko tämä, mikä tässä on läsnä, niin vastaako se sitä sanaa tai sitä, mitä luvataan tai sitä, miten toimitaan. Ja toi niin kuin, on kohta, johon me ei olla osattu tarkentaa, ja mä väittäisin, että me kaikki ollaan siinä kuitenkin aika hyviä. Mutta koska tuommoisesta ei puhuta ollenkaan, puhutaan vaan niin kuin, tavallaan sanojen avulla, ja siitä yhtäkkiä tilanteet levähtää käsiin, niin intuitio on sen takia tässä ajassa just tärkeä, että sen avulla me aletaan niin kuin tunnistaa jotakin uusia alueita. Ja sitten yhdessä muun ajattelun kanssa niin myöskin niin kuin erottamaan sitä, että hei, onko tämä merkityksellistä? Miten tämä niin kuin haastaa sitä aiempaa? Mitä mä en näe? Miten tämä kokonaisuus voisi yhdistyä? Niin ne Aivan on niin kuin loistavaa. valtavan isoja teemoja. Ja Isoja päästään niin teemoja. kuin Joo, kokonaisuusajatteluun enemmän kuin joo, siitä, että niin kuin yksittäisiin pistoihin intuition kanssa, jotka antaa joo. tietoa, vaan että päästään hahmottamaan kokonaisuutta vähän eri tavalla. Ja tähän tämä, että me voidaan alkaa tunnistamaan energioita niiden sanojen takana, mikä siellä kohtaa. Kohtaako se, miten hän sanoo ja mitä hän sanoo ja mikä todennäköisesti todellisuus sitten niiden sanojen takana on tai ei Joo, ole, niin joo, siellä on tämmöinen pooli energiaa, joka voi paljastaa sulle sen, että kuinka kantavalla pohjalla toi on, mitä siinä tuli esimerkiksi joo, esille, mitä joo, hän sanoi. joo, Tämä on nyt mielenkiintoinen teema. Tästä me ollaan kyllä tosi samoilla linjoilla. Tämä energian tunnistaminen, mulla on jopa välillä mennyt vähän sekaisin itselläni, että tunnistanko mä energiaa vai saanko mä intuitiivista tietoa. Eli joo. tämä on mielenkiintoista, että nämä linkittyy vahvasti yhteen. Miten sä määrittelisit semmoista tavallaan niin kuin näiden sun teoksien ja tutkimusten kannalta puhdasta intuitiota? Liittyykö se jotenkin tämmöiseen energian tunnistamiseen? Nämä on niitä tämänhetkisiä uusia oivalluksia, että laajeneeko intuition käsite vai miten sä tällä hetkellä käsitteellistäisit Joo. intuitiota? Joo, no siis se on edelleen mun näkökulmasta se sama, mikä on ollut 70-luvulta ehkä, että jos me puhutaan niin kuin meidän ajattelusta, sen lisäksi meillä on Joo. niin kuin tunteita ja meillä on Mm. kehosta nousevaa tietoa, mutta jos puhutaan nyt pelkästään ajattelusta, koska kuitenkin me joudutaan sen kognition kautta niin kuin Mm. käsittelemään asioita, jos ne on meille tietoisia. Niin meillä on ajattelussa kaksi järjestelmää, systeemi 1 ja systeemi 2, tietoinen päättely, joka on systeemi 2, ja intuitio, systeemi 1, joka on kaikkea muuta. Se on ikään kuin sateenvarjo, jonka alla on erilaisia prosesseja. Et meidän intuitiojärjestelmä hyödyntää siis kehosta nousevaa tietoa, tunteiden kautta tulevaa tietoa, ja sitten on sellainen kuin non-bodily sensations, eli ei-keholliset tuntemukset. Mm. Esimerkiksi tunnistat, että joku tuijottaa sua selkään, niin se ei ole niin kuin fyysinen tuntemus, eikä se ole tunne, vaan Mm. jonkinlainen niin kuin olotila. Ja näitä olotiloja me ei voi olla monenlaisia, mutta usein ei uskalleta tai jotenkin niin kuin onnistuta tarkentamaan siihen kohtaan. Kun mä tulen vaikka huoneeseen, niin mä voin aistia sen tunnelman, että jos siellä on vaikka riidelty, se voi olla erilainen kuin se, että Mm. jos siellä on vaikka rukoiltu. Toi on ihan totta. Me ei tavallaan pysähdytä siihen bodily feelingiin tai siihen tuntemukseen, siihen kehotuntemukseen, koska Joo, pää vie niin vahvasti joo, meitä monesti tavallaan joo, ajattelun kautta hahmottaa ja sitä joo, kautta sitten tavallaan tekemään ne johtopäätökset. Mutta se kehon tietämys ehkä jää vähän niin kuin taka-alalle. joo. Ja tietyllä tavalla niin kuin meitä myös hallitaan Mm. sanoilla.
mielikuvilla. Mm. Me ollaan itse niistä riippuvaisia, miten me jäsennetään todellisuutta. Me saadaan joku ennakkokäsitys asiasta, sitten siitä on vaikea päästä irti. Et usein siellä on just sellaisena pienenä esteenä se, että ei niinkään, että me ei avauduttaisi uudelle, vaan just se, että me ollaan niin niissä aiemmissa mielikuvissa ja käsityksissä, että ne pitää meitä siinä vanhassa kiinni. No sitten jos Totta. jatketaan tästä vielä niin kuin tavallaan eteenpäin, niin sitten meillä on mielessä. Voisi ajatella, että erilaisia kerroksia tai ulottuvuuksia on alitajuntaa ja intuition näkökulmasta on myös niin kuin ylitajuntaa. Ja ne on osa tietoisia, osa esitietoisia ja osa tiedostamattomia. Ja ikään kuin nämä kaikki tiedon muodot niin kuin nivoutuu toisiinsa ja intuitio hyödyntää niitä kaikkia. Mutta koska me ollaan niinku erilaisia ja meidän havainnot rakentuu vähän eri tavalla, niin jollekin voi olla helpompaa tunnistaa tunteita. Joku ei ole ollenkaan yhteydessä tunteisiinsa. Jollekin on helppo tunnistaa kehotietoa. Joku taas on hyvä niinku siellä mielen alueella, että hei, nyt tämmöinen ajatus tuli. Ja tämä ei niinku tuu mun omasta ajattelusta, vaan jostain muualta. Ja sitten me myös niin kuin luetaan muita ihmisiä, että eihän me niin kuin rajoituta jotenkin tähän ihonkuoreen, vaan kun me tullaan tilaan, jossa on muita ihmisiä, niin me automaattisesti ja intuitiivisesti myös luetaan muiden ihmisten olotiloja. Voisi niin kuin sanoa vaikka energioita, mutta se on aika niin kuin, hankala käsite. Me heti ajatellaan, että no, tämä on jotain mystistä, tämä on jotain yliluonnollista. Mutta mähän en usko yliluonnolliseen, vaan siihen, että se on fysiikkaa ja se on Joo. kemiaa. Meistä niin kuin välittyy tietoa, joka on niin kuin sähkömagneettista värähtelyä ja sitähän tutkitaan niin kuin kaiken näköisillä ourilla ja rannekkeilla ja muilla. Ja sehän niin kuin välittyy myös meidän kehon ulkopuolelle. Ja koska me ollaan laumapohjaisia ihmisiä, niin se on ollut meille tarpeen ymmärtää sitä tietoa. Mutta me ollaan jotenkin niin kuin vähän ajauduttu siitä kauas ja alettu niin kuin hyvin paljon vaan luottaa niihin sanoihin. Ja Just nythän näin. tämä on semmoista aikaa, että mitä ne sanot ei niin kuin riitä. Että ihmiset puhuu ihan läpiä päähänsä ja ihan niin kuin mikä on totta ja mitä tässä nyt tapahtuu. Niin tämä on Ja musta se ihanaa erottelu, aikaa, niin, koska me saadaan niin kuin avautua just siihen, mikä on meille myös niin kuin luonnollista ja luontaista ja meidän systeemissä. ai että, tämä tuntuu musta tosi hyvältä, että me puhutaan nyt nimenomaan siitä, että jollakin tavalla toi kuulostaa niin hienolta, että kaikki tiedon muodot nivoutuu yhteen ja intuitio lukee niitä kaikkia. Joo. Että se on niin kuin läpileikkaava asia, että se lukee niitä kaikkia tiedon muotoja. Ja tavallaan, jos uskaltaa itsestään jotain tässä ehkä paljastaa, niin mulla itsellään on ollut hyvin luontaista ikään kuin, hakeutua oivaltamaan ja ymmärtämään muiden ihmisten energiaa ja omaa energiaa. Eli se on ollut helppoa se kehotuntemuksen tai oikeastaan semmoisen niin kuin tunteen tunnistaminen siinä tilassa tai muualla. Ja sen tunnelman, sen tietynlaisen niin kuin värähtelyn siinä tilassa olevan, sen tunnistamisen. Ja sitä mä oon harjoitellutkin itse asiassa monia vuosia. Niin tämä on mielenkiintoista, että kun me ollaan tosissaan nykyään maailmassa, jossa sanat eivät välttämättä kanna enää samalla tavalla kuin ennen, että ne ei paljasta sitä kaikkea, niin meillä saa olla erilaisia tietämisen tapoja, joilla me itse päätellään siitä tilanteesta erilaisia asioita. Kyllä. Ja luetaan sen meidän intuition kautta niitä erilaisia tiedonmuotoja. Jännittävä maailma. Me ollaan myös tietyllä tavalla hyvään suuntaan, mutta toki se on sille pelkälle niin kuin mieli- tai ajatteluorientoituneelle tyylille. Se on vaikeaa hyväksyä tätä, että sun pitää monesta erilaisesta lähteestä sitä tietoa saada. Kyllä. Ja sehän ei ole mikään uusi asia, onhan se ollut niin kuin se tilanne koko ajan. Että miten me ylipäätänsä voidaan tietää, niin niitähän on niin kuin 4 tietämisen tapaa, johon kaikki voidaan niin kuin tiivistää. Eli me voidaan tietää niin, että me uskotaan auktoriteetteja. Joku kirjoittaa kirjaa, joku asiantuntija sanoo, miten se on. Mutta asiantuntijatkin on alttiita vinoumille. No me voidaan päätellä itse. Mutta
mutta silloin oikeastaan vaan me saadaan luotettavaa tietoa, jos kaikki faktat on tiedossa. Ne on vesitiivisti oikeat, niitä ei ole liikaa, niitä ei ole liian vähän. Niin me voidaan päätellä itse, mutta ei me tässä ajassa pystytä kaikkea päättelemään ja kaikkea perehtymään. Ei aika riitä millään. Niin, sitten me voidaan tietää perustuen kokemukseen. Että meille tulee tavallaan kokemus, että näin tämä toimii ja näin tämä menee. Ja sitten se 4. tiedon muoto on tämmöinen kuin noeettinen tietäminen, joka ei niin kuin perustu mihinkään näihin 3 aiempaan. Se on tavallaan tietämistä, joka ei perustu kokemukseen, asiantuntijuuteen tai päättelyyn. Ja semmoistakin on. Ja sitten intuitio niin kuin nivoutuu kaikkiin näihin 3, paitsi siihen päättelyyn. Että jos me puhtaasti vaan tavallaan niin kuin päätellään rationaalisesti datasta, niin siinä voi intuitio jättää pois. Mutta asiantuntijatietoon kuuluu intuitio, samoin siihen kokemukseen ja noeettiseen tietämiseen. Ja silti jotenkin, niin kuin vaikka intuitio on niin läpäisevä, niin läsnä koko ajan, niin silti jotenkin se nähdään semmoisena vähempiarvoisena, että huis tonne takahuoneisiin, nyt, että mulla on tästä hieno päättely. Ja sitten Jos sit on niin vaikea puhua. Joo, ja sitten me niinku perustellaan ja argumentoidaan sanoilla. Ja nyt me ollaan kuitenkin tilanteessa, jossa ne sanat ei enää tuota sitä tukevaa pohjaa. Me ei voida niinku luottaa niihin. Ja sen takia me tarvitaan niinku sekä että vaikka mäkin puhun intuitiosta, niin se on aina sekä että, päättely ja intuitio. Joo, se on ehkä eniten, mitä niin kun mä oon sun kautta päässyt reflektoimaan, kun se henkilökohtainen intuition luottamisen tapa on niin tietynlainen ja se on jo niin sisäsyntyinen ja sitä on harjoitellut niin pitkään, niin se tuntuu tosi relevantille. Niin se, että sinne muistaa yhdistää sen päättelyn. Ja sitten toisaalta mun elämässä ja monien varmaan kuulijoiden elämässä myös siis tämä tavallinen rationaalinen ajattelu ja päättely kuitenkin ohjaa niitä arjen, tai ohjaa niin kuin ehkä varsinkin isoja linjoja välillä, mutta myös ihan arjessa toimimista totta kai. Mutta se, että sinne muistaa ottaa, että ei pidä niitä polariteetteina sitä päättelyä ja intuitiota, vaan jotenkin, niin kuin, että miten ne yhdistyy toisiinsa ja miten ne rikastaa toisiaan, niin se olisi se, ainakin mulla se resepti, että miten mä oon päässyt eteenpäin niissä tilanteissa, jossa mä oon ajatellut, että okei, järjen kannalta tämä on ihan irrationaalista, että miksi tekisin näin, mutta kun tiedän, että näin nyt kuuluu mun tehdä, ja tämä on nyt oikea vaihtoehto, niin silloin kun mitataan se luottamus itsellä, kuinka syvästi luotan siihen omaan sisäiseen äänen tai siihen omaan intuitioon, niin silloin se, ja jos se rationaalinen päättely on sitä vastaan, niin silloin just nousee tämä kysymys, että kumpaan luotan. Joo. Ja silloin se on mielenkiintoinen tilanne. Saanko lisätä tuohon? Koska usein niin törmään just tähän, että ihmiset sanoo, että luota vaan intuitioon. Ja silloin, jos on kehittänyt sitä omaa intuition lukutaitoa, että tavallaan niin kuin, että tunnistaa, että hei, nyt tässä on niin kuin läsnä ne elementit, jos mä tunnistan, että tämä on tärkeää, tähän kannattaa luottaa, niin silloin fine. Mutta useinhan näin ei ole. Että tavallaan siellä on epävarmuutta, koska kaikkeen tietoon liittyy epävarmuutta. Niin mä sanoisin näin, että älä luota intuitioon. Että opettele, tarkastele sitä. Ja älä luota sokeasti niin kuin sanoihin tai päättelyyn, koska sekin on äärimmäisen vaikeaa niin kuin tavallaan päästä siihen tarkkuuteen, että kaikki on luotettavaa, kaikki yksityiskohdat ja datat ja faktat ja päättelyn ketjuja. Ei ole mitään epävarmuuksia. Et mä sanoisin, että 100% luotettava tieto on tosi kova tavoite, ja siihenkin pystyy pääsemään, mutta se on ehkä erillisen keskustelun aihe. Mutta enemmän sanoisin, että sitä sekä intuition että päättelyn prosesseja kannattaa kehittää. Ja sen takia niin kuin molemmista pitää tarkastella just sitä prosessia, että ei ainoastaan niin kuin lopputulosta, että hei, päättelin näin ja tämä on nyt luotettavaa tietoa, tai hei, mulla on tämmöinen intuitio, tämä on nyt niin kuin näin. Että kyllähän niin kuin järkevä ihminen kysyy siinä vaiheessa, että hei, että miten sä oot päätynyt tuohon päätelmään tai lopputulokseen. Että avaas vähän, että mitkä on niin kuin ne datat,
joista se luotettava lopputulos muodostuu. Kuinka mahdollista sulle on avata tällä tavalla esimerkiksi retrospektiivisesti jälkikäteen sitä, että miten sä päädyit johonkin tiettyyn asiaan ja tulit siihen tulokseen, että nyt tämä on se mun luotettava ratkaisu. Tai tähän minä intuitiolla. Useinhan siihen liittyy just noin kaksi, vähän niin kuin sä sanoit tuossa aikaisemmin, että jos se päättely osoittaa yhteen suuntaan ja intuitio toiseen suuntaan, niin sitten pitää niin kuin ehkä astua askel taaksepäin ja miettiä, että mistä tämä ristiriita johtuu. Mutta jos ne osoittaa niin kuin samaan suuntaan, niin sittenhän se on helpompaa. Mutta kiinnostavahan on just ne, joissa ne osoittaa vastakkaisiin suuntiin. No nyt jos miettii niin kuin sitä intuition prosessia, niin useinhan se on niin nopea. Tiedätkö sä, että se on vaan niin kuin sekunnin joku murto-osa. Ja sitten me ajatellaan, että intuitioon ei pysty pääsemään käsiksi, koska se on niin nopea. Ja sitten, koska se on vaan ikään kuin fiilis. Mutta sen intuition lyhyenä hetkenä, niin siihen niin kuin mahtuu tosi paljon. Ja sitä voidaan niin kuin avata ja tarkastella. Ja ensimmäinen, ehkä sellainen niin kuin helpoin jotenkin arjen väline on just se, että intuitio ei usein ole sama kuin fiilis. Että jos meille tulee voimakas tunne, että hei jee, tai ei missään nimessä tonne, niin silloin me voidaan aika suurella varmuudella tietää, että meidän looginen ajattelu on oikosulussa. Ja täältä nousee usealta tutkimusalueelta, muun muassa tunnetutkimuksessa, että voimakkaat tunteet katkaisee yhteyden tänne etuaivolohkoon ja meidän päättely vinoutuu, meidän aivot ikään kuin menee oikosulkuun. Et me ollaan vähän niin kuin annettu itsemme viedä johonkin maailmaan, josta käsin me sitten tarkastellaan. Tämä on mielenkiintoista, koska tavallaan persoonan reagointiherkkyys myös liittyy tietyllä tavalla tähän. Tai miten sä koet? Ootko niin tullut sitä vastaan näissä tutkimuksissa tai sun omassa tutkimuksessa havainnoinnissa siitä, että miten erilaiset persoonat käyttävät intuitiota? Koska meillä esimerkiksi Big Five Ocean-teorian mukaan meillä on reagointiherkkyys yksi tämmöinen vahva persoonallisuuspiirre. Joo. Niin miten se ihmisen vaikka väkevä reagointi, tavallaan voimakas reagointiherkkyys vaikuttaa siihen, että miten hän käyttää intuitiota? No nyt alkaa tulla niin monta kysymystä, että mä vielä kesken tuossa niin edellisessä teemassa. Jätetään tämä paussille vähäksi aikaa ja jatketaan tuossa aikaisempaa, jätetään tämä paussille hetkeksi. Siis mä voisin sanoa tuossa niin tuohon sun nykyiseen kysymykseen lyhyen vastauksen ja sitten palata vielä niin siihen edelliseen. Eli kun alussa sanoin, että intuitio on sateenvarjo, jonka ollaan erilaista, niin meillä on erilaisia intuitioita. Siis meillä ei ole vain yksi intuitio, meillä on erilaisia intuitioita, jotka pohjautuu erilaiseen tietopohjaan. Ja sen takia mä oon alkanut puhua älykkäästä intuitiosta, jotta se niin kuin kaikista hyödyllisin intuitio erottuisi sieltä niin kuin vähän semmoisista primitiivireaktioista, jotka on myöskin intuitiota. Tai se, että me ajetaan autolla ja siitä tulee automaatio, niin sekin on tavallaan intuitiojärjestelmän alla. Ja monet tämmöiset ikään kuin reaktiiviset ratkaisut ja semmoiset niin kuin salamateot niin kuin nousee sieltä semmoisesta vaistopohjaisesta intuitiosta. Just näin, joo. Tai liittyy siihen niin kuin persoonallisuustyyppiin. Ja nehän voi olla hyödyllisiä, tai sitten ne voi olla hyödyttömiä, tai sitten ne voi olla haitallisia. Sen takia ei niin kuin voi lähtökohtaisesti sanoa, että joku on niin kuin hyvä ja joku on huono. Että ne niin kuin tietyssä kohdassa on hyviä ja tietyssä kohdassa huonoja, mutta usein niihin liittyy se, että se ihminen on ikään kuin, sen tunteen vietävissä. Just näin, joo. Joo, että niin kuin, jossain tilanteessa voi olla hyvä, mutta jossain sitten aivan äärimmäisen huono. Mutta sitten jos palaan niin tuohon tavallaan niin siihen intuition nanosekuntihetkeen, ja me ajatellaan, että siihen ei pääsisi käsiksi siihen intuition prosessiin, koska sehän on intuition prosessi.
Mutta siinähän on niin kuin monta kohtaa, jotka voi valmistaa siihen, tai joita voi reflektoida jälkikäteen. Että vaikka se intuition hetki olisi meiltä ikään kuin piilossa. Ja yksi, minkä tuossa just sanoin, on se, että kiinnittää huomiota siihen, että onko minulla päällä voimakas tunnetila. Toinen on se, että miettii sitä hetkeä tai tilannetta, mikä on siellä vähän niin kuin ympäristössä tai oletustilana. Että jos me ollaan niin kuin keskellä jotakin semmoista vaikka akuuttia tilannetta, johon liittyy vaikka niin kuin monia signaaleja, monenlaisia energioita, monenlaisia tunteita tai näin, niin siinä kohtaa voi olla vaikea tunnistaa. Et monesti, niin kuin, jos on vaikka joku päätös, joka pitää tehdä, tai idea, joka pitää keksiä, niin kannattaa lähtökohtaisesti, ja jos se ei ole sellainen niin kuin akuutti, että nyt on vaikka onnettomuustilanne, jos pitää toimia, niin monesti kannattaa niin kuin kiinnittää huomiota siihen, että mikä on semmoinen tila, joka avaa mulle semmoisen turvallisen olotilan, alkaa avautua intuitiolle. Tyypillisestihän ne on niin kuin vaikka unen ja valveen rajamailla, tai hei mä lähden kävelylle, tai mä teen vähän aikaa käsitöitä, tai mä menen saunaan, tai kun mä istun jossain auton ratissa ja olen omissa ajatuksissani. Tyypillisesti niin kuin psykologisesti äärimmäisen turvalliset tilat, niin ne luo sellaista pohjaa ja avaa sitä mahdollisuutta sille intuitiolle. Ja myöskin vähentää sitä sellaista niin kuin ehkä psykologista stressiä. Et monesti se pelko ja stressi, kuormitus, niin sehän kuormittaa sitä meidän mieltä. Ja sen takia esimerkiksi meditoinnista on hyviä tuloksia, tai mindfulnessista, koska ne väliaikaisesti hiljentää sitä meidän mielen pelkokoneistoa, niin me automaattisesti aletaan niin kuin vähän avautua. Meille tulee semmoista huokoisuutta, jolloin me sitten huomataan helpommin myös se, että nyt tämmöinen niin kuin ajatus lähesty tai tämmöinen olotila nousee mun kehosta. Ja sitten tavallaan niin kuin tätä voisi purkaa aika niin kuin pitkäänkin tavallaan sitä, mitä on siinä intuition prosessissa. Siinä on hyvin paljon myös niin kuin semmoista henkilökohtaista, joka liittyy siihen meidän tiedon vastaanottamisen, siis havaitsemisen ja sen tiedon jäsentämisen menetelmään. Ja sitten se lopputulos on myöskin semmoinen, että niin kuin sitä kannattaa arvioida suhteessa niin kuin muuhun tietoon. Et usein ajatellaan, että intuitio tai ei-intuitio tai sit meen tai sit en tee, mutta se onkin niin kuin silloin kun avaudutaan intuitioon ja vaikka haetaan sen kautta tietoa, niin sehän on niin kuin tiedonhankinnan menetelmä. Se on avautumista ympäröivää maailmaa. Monesti ajatellaan vaikka, että intuitio on nyt jotain semmoista mystistä sisäistä tietämistä, mutta usein se on kykyä tehdä ajantasaisia havaintoja niin kuin sekä ympäristöstä että sitten siitä omasta sisäisestä järjestelmästä. Ja sitten kykyä niin kuin yhdistää tätä päättelyä. Ai kuinka hienosti sanottu. Musta tuntuu, että jotenkin tämä, mikä on ollut toimivaa, ihminen monesti reflektoi itsensä kautta, että mikä on ollut toimivaa itselleen, että on avautunut sille omalle intuitiolle. Ja tämä, että sä äsken kuvasit sitä, että miten mindfulness-meditaatio voi luoda väljyyttä ja tilaa sille, että se intuition prosessi pääsee toimimaan. Tämä on mun mielestä erittäin niin kuin, käyttökelpoinenkin arjen ajatus ja arjen niin kuin, tietyllä tavalla myös semmoinen ohjenuora, jos sitä haluaa ajatella, että miten haluaisin avata itsessäni intuitiota lisää, että miten pystyisin ajantasaisesti, tarkasti havainnoimaan ympäristöä niin, että saisin sen intuitiivisen tiedon ja päättelyn vielä yhdistettyä toisinsa, niistä tulisi sellainen hyvä lopputulos minulle. Niin tämä on jotenkin mielenkiintoista, että se mindfulness nimenomaan, meditaatio, että se avaa sinne sitä
niin kuin kehotietoisuutta niin framille tavallaan omaan Joo. kokemukseen. Että Joo. sitten esimerkiksi se voimakas tapa ajattelulle antaa tilaa, pikkusen luo lisäväljyyttä sille muullekin tiedolle Kyllä. tulla sisälle. Ja Kyllä. tämä voisi olla semmoinen ihan niin kuin kullekin yksilölle omassa kotona tai sitten ehkä siellä töissäkin jopa, että miten se intuitio pääsisi virtaamaan tai se Joo. niin kuin havainnointikyvykkyys vaan tarkentuisi, ettei Kyllä. tosissaan päätyisi niihin hetteikköihin, joista on vaikea päästä ulos, Joo. niihin ajattelun ja tunteen ja monenlaisen tietämisen hetteikköön, josta on sitten vaikea päästä ikään kuin sinne niin kuin ehkä järkevään tai semmoiseen hyvään niin kuin kokonaisvaltaisen ratkaisuun, niin toi voisi avata sitä, että me päädyttäisiin siihen havainnoinnin tilaan helpommin, kun oltaisiin läsnä Kyllä. omassa kehossa. Kyllä. Ja Miten sitten sun... erityisesti, jos mä lisään vielä tuohon, niin erityisesti vaikka niin kuin työyhteisössä, että pystyy sitten niin kuin avaamaan sitä omaa intuition prosessia muille. Että se ei ole vaan semmoinen, että no mulla on vaan tämmöinen intuitio. Tähän pitää nyt vaan luottaa. Niin sehän Luottakaa aiheuttaa kaikki helposti tilanteen, että ai sun intuitio niin kuin sanoo eri tavalla, no, mutta kato, kyllä mun intuitio on niin kuin korkeampi tai tarkempi tai whatever. Niin kuin just se, että pystyy vaikka niin kuin alkaa artikuloimaan, että hei, että mulla on tämmöisiä kehohavaintoja, tai että mä huomaan, että täällä ympäristössä onkin tämmöisiä havaintoja tai signaaleja, joita me ei olla niin kuin huomattu. Et usein ei kannata niin kuin perustella sitä tilannetta, paitsi hyville ystäville ja itselleen ja turvallisessa ilmapiirissä, että hei, mulla on tämmöinen intuitio, ja sitten voi alkaa yhdessä niin kuin avautumaan siihen ja sanallistaa asioita, jotka on ehkä vielä vähän sanojen ulkopuolella tai vaikeasti sanallistettavia. Mutta muussa esimerkiksi, niin kuin, jos tehdään organisaatiossa jotain päätöksiä, niin silloin kannattaa niin kuin käyttää sitä intuition kykyä siihen, että jos jokin on epäselvä, levällään, ristiriitainen, niin alkaakin intuitiojärjestelmän kautta hankkimaan tai avautumaan uusille signaaleille. Että hei, että me ei ollakaan niin kuin tohon osattu kiinnittää huomiota, tai entäs tämä, tai mitäs nämä niin kuin yhdistyy, koska intuitiojärjestelmä auttaa just sellaisissa. Että se on musta niin loistavasti kiteytetty se nobelisti Barry Marshallin ajatus, jos hän sanoo, että tietämisen suurin este ei ole tietämättömyys, vaan illuusio tietämisestä. Ja sitten me usein halutaan niin kuin jotenkin pitää yllä sitä illuusiota ja etsiä semmoisia havaintoja, jotka vahvistaisivat sitä omaa uskomusta. Mutta kun on tutkittu niitä ihmisiä, jotka kykenee siis niin kuin ylittää tämänhetkistä, innovoimaan radikaalia uutta, ratkaisemaan mahdotonta, niin sieltä nousee semmoinen ominaisuus, että he etsii havaintoja, jolla he vois murskata omia lempiuskomuksiaan. Yes. Ja toi on niin musta kiehtova ja niin siellä ytimessä, kun useinhan me halutaan just luottaa niihin sanoihin ja mitä joku sanoo ja me ruokitaan sitä mielikuvaa ja olettamusta, mikä meillä on. Mutta sitten jos meillä on hyvä mielen resilienssi, niin me pystytään olemaan ristiriitojen äärellä, että hei, tässä on nyt jotakin ristiriitaista epäselvää. Mutta nämä ihmiset, niin he inspiroituu siitä, että just niitä omia lempiuskomuksia he pystyvät murskaamaan. Just se puretaan, mitä minä ajattelin olevan totta. Just näin. Niin. Ja että mä avaudun niin avoimesti maailmaan, että mä oikeasti näen semmoista ja pysähdyn semmoisen äärelle, joka on epäsopivaa. Että tässä on jotakin. Ja näähän on just semmoisia keksijäneroja, jotka sit osaa tarkentaa kohtaan, jotka muilta vaan menee tuosta ohi. Että ei, kun kaikki on vesiselvää. Just näin, kun me katsotaan, me joudutaan semmoiselle moottoritielle tavallaan, ja päätellään edellisen tiedon pohjalta aina seuraavaa, mutta ei lopulta päädytäkään havainnoimaan, että mitä muuta täällä sivulinjoissa tapahtuu, vaan se mieli ajaa niin äkkiä semmoista suoraa linjaa. Ja tämä just, että miten ihminen ei rakastuisi omiin
ajatuksiinsa niin paljon ja uskomuksiinsa, että uskaltaisi kriittisesti Joo. tutkia niitä ja purkaa. Että semmoinen kaikkitietävyyden eetos toivottavasti alkaisi pikkuhiljaa olla ohi. Tietenkin tämän tekoälyn ajalla me huomataan, että me emme todellakaan ole kaikki tietäviä, että me emme pysty niin kuin kaikkea sitä dataa ja datamassaa ihmisenä itse käsittelemään, vaan me tarvitaan siihen työkaluja. Ja sitten myös tämä, että niin kuin erilaisilla tietämisen tavoilla voi saada dataa, joka ei ole tällä hetkellä jo olemassa, ja se voisi olla ne ratkaisu niihin maailman vaikeisiin ongelmiin. Miten sä näet tämän ihmisen kaikkitietävyyden haasteen? Miten me päästäisiin purkamaan sitä? Toi onkin sellainen kyllä kohta, mitä mä oon etsinyt pitkään, koska niin kun me tullaan yhteen ja mitä enemmän siinä on niin kuin valtaa tai rahaa tai arvovaltaa tai mainetta pelissä, niin sen helpommin me jotenkin mennään siihen laumapohjaiseen dynamiikkaan, jossa niin kuin kietoutuu yhteen se, että onko mulla arvostusta, mikä on mun asema, onko mulla valtaa, pitääkö mun miellyttää jotain, pitääkö mun häivyttää itseni, säilynkö, niin kuin jäänkö mä henkiin. Et se on ihan tavallaan niin kuin henkiin jäämiskysymys meille biologisesti, koska se, että me jouduttaisiin lauman ulkopuolelle, niin on tuhansia merkinnyt meille kuolemaa, niin kuin kuoleman uhkaa. Niin, kuoleman uhkaa. Ja silloin, jos me jollain tavalla niin kuin haastetaan tai mennään niin kuin vaarallisille alueille, niin me ennemmin niin kuin luovutaan itsestämme tai suljetaan suumme. Ja mä oon miettinyt paljon niin kuin just että kun intuitio väistämättä niin kuin vie meidät sinne epämukavuusalueelle tai sen turva-alueen ulkopuolelle, jopa niin paljon, että se uhkaa meidän oman mielen tasapainoa. Niin millä tavalla me ollaan niin kuin suhteessa laumaan, suhteessa itseemme, mitä me uskalletaan nähdä, mitä me ei uskalleta nähdä. Mutta mä sanoisin, että digimediassa on paljon sellaista potentiaalia, mitä me ei olla hyödynnetty, koska me pystytään vähän kiertämään sen avulla sitä, mitä meissä niin kuin tapahtuu, jos me ollaan fyysisesti samassa tilassa. Mielenkiintoista. Eli se valta ei ole ehkä niin kuin kehollista tavallaan tai semmoista niin väkevää jossakin tilanteessa, koska me ollaan enemmän tämän digitaalisen median kautta niin kuin tasa-arvoisiakö? Joo, tai siis se auktoriteettivalta siellä vähän vähenee. Joo, siis tämä oli yksi ajatus, joka tuli mulle siis yhtenä yönä. Siis heräsin syvästä unesta niin kuin semmoiseen, että tämmöinen niin kuin koulutus pitää järjestää. Ja siis koen, että se ei tullut minusta, koska mä syvästyöstä heräsin niin kuin semmoiseen niin kuin kirkkaaseen ajatuskokonaisuuteen, joka on niin kuin moniulotteinen. Ja sen pohjalta olen sitten tehnyt useampiakin pilotteja, ja ne on sellaisia, nyt niin kuin viimeistä, mitä mä oon vetänyt, ne on kasvatusalan johtajille. Ja siellä on niin kuin 40 osallistujaa, ja he tulee sinne täysin anonyymisti. Se on niin kuin tavallaan online-tilaisuus, jossa ei ole mitään valmiita sisältöjä. He etukäteen niin kuin laittaa kysymyksiä, ja ne on anonyymejä. Ja sitten mulla on siellä vierailevia asiantuntijoita eri alueilta, niin kuin tieteen, taiteen alueilta. Ja sitten he saa tulla sinne niin kuin tavallaan kiireisenä johtajana niin kuin mihin aikaan tahansa tai lähtee mihin aikaan tahansa. Koko ajan kamerat kiinni. Koko ajan kaikki anonyymejä. Ja he voi katsoa sen nauhoitteena sitten myöhemmin, jos ei ehdi paikalle. Ja mitä tapahtui? Niin tiedätkö, niin kuin ensimmäisen viikon jälkeen alkoi tulla semmoisia niin hyviä, tarkkoja, ytimellisesti tärkeitä kysymyksiä, että semmoisia ei koskaan kysytä live-tilanteissa tai omalla naamalla edes. Eli miten toimin heikon johdon alaisuudessa? Mitä tehdä, jos minulla on työyhteisössä tämmöinen ongelma, tämmöinen kollega, tämmöinen tilanne? Ja sitten kun niitä pystyttiin jakaa siinä asiantuntijayhteisössä anonyymisti, niin päästiin aivan uudenlaiseen syvyyteen.
jota mä väitän, että ei olisi koskaan tapahtunut, koska ei voi edes, niin kuin Suomi on niin pieni maa, että sä et voi niin kuin omalla nimelläsi ja naamallasi kysyä jotain semmoista, johon liittyy ehkä niin kuin eettisiä kysymyksiä tai semmoista niin kuin syvästi henkilökohtaista aluetta. Et esimerkiksi yhdessä toisessa pilotissa niin, yksi ihminen kysyi, että mulla on niin kuin mielessäni tämmöinen ikään kuin muisto edellisestä elämästä. Ja mä en ole Joo. uskaltanut tästä kenellekään sanoa. Ja mä mietin, että onko mä niin kuin sekoamassa ja kun mä en niin kuin usko edellisiä elämiä, että mikä tämä on. Sitten mä niinku jaan ne vastaukset koko ryhmälle. Ja tavallaan tässä palataan jälleen niinku siihen prosessiin, että usein kyse ei ole siitä, että onko tämä totta vai ei, vaan että millä tavalla tämä niinku voitaisiin avata hyödyntäen tieteellisiä menetelmiä. Just näin. Ja Miten me päästään keskustelemaan että, aiheesta, josta niin, normaalisti ei keskustella? just näin. Okei, sulla on tämmöinen niinku muisto tai muistikuva tai ajatus mielessä ja se on totta. Ja se, että onko se sitten niinku edellinen elämä, onko se joku päähän implantoitu muisto, onko se joku rinnakkaistodellisuus, onko se jonkun toisen muisto tai jotain ihan muuta, niin me ei voida tietää. Ja sitten ehkä se ei olekaan oleellista, että pitäisi niinku tietää, mistä se tulee tai onko se jostain edellisestä elämästä, vaan että mikä sen muiston tai kuvan tai tiedon arvo on sulle itsellesi. Miksi se Just tulee? nyt, Ja, juuri näin. niin, just näin. Ja sitten tavallaan niin kuin sen jälkeen siirtyy siihen, joka on ehkä se oleellisin kysymys. Kyllä. Eikä meidän ei tarvitse niin kuin halkipoikkipinoon laittaa sitä, mistä se tuli, millä tavalla se tuli, koska siihen tietoon me ei välttämättä päästä käsiksi, että niin kuin meidän tavalla luotettavasti, vaan että enemmän se merkitys tässä hetkessä. Joo, että miksi kyllä. se olisi nyt sinulle merkityksellistä, että näin on tapahtunut ja käynyt. Joo. Ja sitten tavallaan kun muut kuulee sen, että hei, niin tuommoinen kysymys ja noin, niin sitten ne rohkaistuu, että ai niin, mullakin on tämmöinen kokemus ja mä en ole tiennyt, että miten mä niin kuin lähestyisin tätä. Ja sitten ihminen, joka kysyy tosi vaikeita tai tosi henkilökohtaisia, kun intuitiossa me väistämättä mennään myös niin kuin alueelle, joka pelottaa meitä itseämme. Että me ei niin kuin tiedetä, miten me sitä lähestyttäisiin tai jäsenneltäisiin. Niin sitten monesti se kokemus on voimaannuttavaa, että hei, että ihanaa, että mä uskallisin sanoa tämän ja sä suhtaudut tuohon mun kysymykseen noin ja mä sain välineitä niin kuin jäsentää sitä. Todella mielenkiintoista. Mä oon pohtinut vahvasti itse sitä, että miten esimerkiksi tiimitilanteissa, siis niinkin yksinkertaisessa paikassa kuin vaikka tällaisessa yhteisessä, vaikka Teamsin tai Zoomin kautta virtuaalisesti tapahtuvassa keskustelussa, niin miten tällaisessa voisi niin kuin ajatella, että sillä intuition käyttämisellä tai sille avautumisella voisi olla meille jotain hyötyä. Niin miten sä sen näet? Tässä tuli jo vähän täkyjä ikään kuin siihen, että jos rohkeasti uskalletaan nostaa jotain, joka tuntuu pikkusen ikään kuin sivulinjoista haetulta tai jollakin tavalla niin kuin pystyisi fokusoimaan, tarkentamaan jonkin havaintoon ja sen purkamaan yhdessä, niin siinä voisi tulla jo erilaista tietämystä monilta siinä tilanteessa olevilta. Ja sitten se tieto jaettaisiin yhdessä tai se ymmärrys, oivallus siitä sanallistettaisiin jollakin tavalla yhdessä, niin siitä voisi tulla sitä yhteistä eteenpäin menoa, yhteistä hyötyä. Mutta miten sä näet tämän? Ja sulta varmaan paljon kysytään, että miten esimerkiksi tiimityöskentelyssä tai ryhmätyöskentelyssä intuitiosta voisi olla apua, hyötyä. No siis ensinnäkin se, että jotenkin voidaan tuoda itsemme tai se työyhteisö niin kuin siihen samaan käsitykseen, että meillä on intuitio ja siitä Juuri on näin. hyötyä. Ja että tietyissä tilanteissa se on täysin ylivertainen päättelyyn. Ja me ei voida niin kuin riuhtoa sitä intuitioa pois. Että tästäkin on niin kuin hyviä semmoisia kognitiotieteen tutkimuksia, tai siis paljon tutkimuksia. Ja usein ne tutkimukset auttaa jotenkin niin kuin sitä meidän rationaalista mieltä, mutta myös sitä ehkä niin kuin työyhteisön tavallaan semmoista niin kuin, tai tuoda sitä hyväksyttävämmäksi sille työyhteisölle. Et esimerkiksi kognitiotieteen tutkijat on laskenut, että jos me ollaan ostamassa taloa ja me jouduttaisiin tekemään se ostopäätös perustuen pelkästään päättelyyn,
niin me jouduttaisiin prosessoimaan 6,6 miljardia bittiä informaatiota ja se veisi meiltä 4 vuotta. Kukaan ei muuttaisi ikinä mihinkään. Niin, et tavallaan niin kuin tai siis väistämättä se intuitio vaikuttaa siellä, mutta kyse on siitä, että kuinka tietoisia me ollaan siitä ja kuinka tietoisia taas ei olla siitä. Juuri näin. Niin tavallaan toi olisi ehkä se, niin kuin se lähtötilanne ja sitten riippuen siitä työyhteisöstä, niin alkaa niin kuin, yhdessä rakentamaan sellaisia sanoja ja sanallistusta ja käsitteitä, jotka on meille hyödyllisiä, kautta, niin kuin, tai joiden kanssa voidaan operoida. Että Just hei, näin. että minkälaista niin kuin intuitiivista tietoa täällä liikkuu tässä meidän työalalla, että onko se vaikka niin kuin kehollista tai liittyykö se erityisesti niin kuin havaintojen tekemiseen tai mitä, ja että millä tavalla niin kuin me voidaan sitten tuoda sitä jaetuksi ja näkyväksi turvallisessa ilmapiirissä. Ja Todella kyllä hyvä. kyllä niihin löytyy aina niin kuin sanoja sitten, että eri ympäristöissä vähän niin kuin erilaiset ilmaisut on salonkikelpoisia, Juuri näin. että tärkeintä olisi ehkä niin kuin just se, että tiedostaa, että se on ja että siitä on meille hyötyä ja sitten niin kuin yhdessä myös miettiä sitä, että minkälaiset signaalit on meille tärkeitä ja miten me voitaisiin saada niitä esiin ja jaetuksi. Juuri näin. Että jotenkin se siellä omassa työssäkin se oma asiantuntija-intuitio, niin tehtäisiin myös sitä näkyväksi, mitä me jo tiedetään, mikä se meidän asiantuntija-intuitiossa tilanteessa on, mitä se on se meidän vaistovarainen toiminta edes, että me päästäisiin niin kuin jaottelemaan sitä jollakin tavalla siinä työssä, että me sanallistettaisiin sille intuitiolle erilaisia käsitteitä, jotta me päästäisiin puhumaan niistä. Mikä taas on sitten, tässä sun Intuitio 3-kirjassa puhut hyvin superintuitiosta ja siitä yhteydestä, joka me voidaan muodostaa toisiimme ja yleensäkin ottaen kaikkeen, että minkälaiset yhteyden muodostamisen kyvyt meillä on, niin että me emme vaan menisi niillä totutuilla, jo ehkä loppuun junnatuilla ajatusradoilla ja tekemisen tavoilla. Joo, kyllä. Loistavaa. Mikä sulle, Asta, olisi tästä meidän keskustelusta sellainen, minkä sinä haluaisit, että meidän kuulija muistaa, ja että mikä voisi virittää juuri sitä uutta inspiraatiota suhteessa intuitioon? No siis mä sanoisin näin, että toivoisin, että muistaisi sen, että intuitiossa on ikään kuin 2 suuntaa. Tämä on nyt vähän niin kuin yhteenvetoa tuosta, mitä aikaisemmin puhuttiin. Että jos me ollaan siellä voimakkaiden tunteiden vietävissä tai pelon jotenkin ärtymyksen energioissa, semmoisessa niin kuin tunnemaailmassa, niin silloin meidän on vaikea päästä edes siihen loogiseen, järkevään ajatteluun. Että varmaan monella on semmoinen kokemus, että mites tässä nyt tehtiin niin kuin näin järjetön ratkaisu. Et silloin siellä vaikuttaa se meidän vaistopohjainen, jotenkin ehkä usein pelokas ja vinouttava intuition puoli. Mutta niin voisi ajatella, että on tosi hyvä, jos me päästään siihen tilanteeseen, että se intuitio ei vinouta. Että meillä on niin kuin, näkökykyä tehdä järkeviä, loogisia ratkaisuja ja ideoida uutta. Mutta intuitiossa on myöskin se puoli, jota mä kutsun vähän niin kuin art of intuiting, eli intuition taide, joka sitten ei toimikaan enää siinä loogisen rationaalisuuden näkökulman maailmassa, vaan niin kuin ylittää radikaalisti sen tämänhetkisen loogisuuden. Sieltä syntyy ne ennennäkemättömät ihmeelliset keksinnöt, luovuuden kiihdytyskaistat, oikotiet, ihmeet. Ne on niin kuin meille ihmeitä. Ne ei ole yliluonnollisia, mutta ne on meille ihmeitä, koska me ei vielä niin kuin tiedetä, että miten se logiikka toimii, koska se toimii tämän meidän näkyvän logiikan ulkopuolella. Just näin, me ei osata sanoittaa sitä vielä. Just näin. Niinpä ikään kuin me puhutaan niin kuin järjettömästä intuitiosta,
Niin pitää ymmärtää, että siinä on ne kaksi puolta, että toinen on oikeasti järjetön. Se on se, niin kuin, jos ei ole mitään logiikkaa. Mm. Ja toinen on se, joka näyttää järjettömältä. Ja se näyttää, että siinä ei ole logiikkaa. Mutta siinä on nerokas logiikka, jota me ei vaan tällä hetkellä nähdä. Niin Juuri kuin näin. tavallaan niin kuin toi on se, musta se intuition niin kuin kovin juttu. Ja toi on se, missä mä niin kuin tällä hetkellä työskentelen just, että miten itse asiassa aika pienelläkin pystyy niin kuin hahmottaa näitä eri ulottuvuuksia. Ja nyt, jos koskaan, niin tarvitaan nimenomaan niin kuin näkökykyä sinne intuition, josta löytyy ne semmoiset ihmeelliset oikotiet ja täysin uudet ratkaisut. Ja jotenkin ehkä tähän loppuun voisin sanoa sit niinku tiivistyksenä sen, että suurin osa niistä on jo keksitty. Et mä seuraan Okei. aika paljon niinku tieteen reunamailla olevaa tutkimusta ja keksijöiden kanssa käyn paljon keskusteluja, että ne on kaikki jo valmiina. Aika Et nyt mahtavaa. meidän pitää vaan niinku saada tavallaan se kokonaisuus sellaiseen kuntoon, että ne vois mennä eteenpäin. Juuri näin, ja saada oikeat yhteydet niin, että me Joo, pystytään puhumaan niistä niin, että me tullaan siihen oivallukseen, että tämä liittyy tuohon ja tuo tähän. Ja tästähän se joo, tulee se ratkaisu. Tämä on ollut näkyvillä vaikka kuinka kauan, mutta joo, me ei ole tätä synteesiä päästy muodostamaan. just Ja, näin. ja tämä on jotenkin semmoinen, mikä mua innostaa juuri siinä, että miten se taide, kun sä puhut intuition taiteesta, että se menee sinne luovuuden jotenkin sinne näkökulmaan, että millä tavalla me voitaisiin yhdistellä jo olemassa olevia asioita ja sitten kuitenkin antautua myös siihen, että me tunnistettaisiin jotakin myös sellaista, mikä auttaisi niitä tekemään sen uuden yhdistyksen, sen Just synteesin näin. näiden välille. Just Ai kuinka näin. mielenkiintoista. Hei, ennen kuin me lopetetaan, mä haluaisin vielä keskustella sun kanssa yhdestä asiasta. Siitä, että miten nyt kun tämä meidän tekoälyn kehittyminen tällä hetkellä on niin ajankohtainen ja aktiivinen aihe, miten sä näet teknologian ja tekoälyn kehityksen, miten se vaikuttaa intuitioon ja luovuuteen? Mitä se siihen tuo? Onko siitä sille jotakin harmia? Miten sä sen näet? No siis mä sanoisin, että se ei ehkä vaikuta siihen meidän sisäiseen intuitioon, vaan just näihin prosesseihin, että millä tavalla me rakennetaan tietoa. Joo. Ja on tosi hyvä, että se tulee, koska hyvin paljon siitä työläästä, kuormittavasta ajattelun puolesta me voidaan niin kuin siirtää tekoälylle. Juuri Mutta näin. sitten niin kuin just meille jää niin kuin mahdollisuus ja myöskin se niin kuin oma osuus siitä, mitä se tekoäly ei pysty tekemään. Ja yksi, niin kuin jos nostaisin nyt niin kuin yhden vaikka esille sieltä, niin on merkitysten tunnistaminen. Mm. Se onkin aika oleellista, että kun on vaikka paljon dataa, Mm. niin mikä siitä on niin kuin se merkityksellinen silloin, kun se ei enää perustu siihen, että tämä on usein mainittu. Että tavallaan Juuri niin kuin, näin, tämä kyllä. on monta kertaa mainittu ja sen takia merkityksellinen, vaan se voikin olla se, että se onkin mainittu vaan muutaman kerran tai sitä ei ole mainittu ollenkaan. Koska intuition kautta meillä on pääsy havaintoihin, tähän hetkeen, maailmaan. Tekoälyllä ei ole. Sillä voi olla kyllä jotain sensoreita, että mitataan Just jotain näin. lämpötilaa tai ilmanpainetta. Erilaisia havaintoja. Niin, Mutta me tehdään se synteesi jälleen kerran, se merkitys niin. niille asioille. Että se, niin kun, se koko oivaltaminen siitä, että tuo liittyy tähän tällä tavoin, jotta siitä Joo. tulee merkityksellistä, niin se on niin oleellista, että se on inhimillistä. Se on Joo. yksi vahva inhimillinen taito. Aivan ihanaa. Kiitoksia Asta. Todella, todella virittävästä ja mielenkiintoisesta keskustelusta. Me voitaisiin jatkaa tätä vaikka kuinka pitkään ja kysymyksiä riittää. Jollakin tavalla mulle itselle täältä kanssa korostuu se, että intuitio nimenomaan ei ole sama kuin joku fiilis, vaikka meillä on sitä vaistopohjasta asiantuntija-intuitiota, superintuitiota. Vielä mä jään itse pohtimaan juuri näitä yhteyden asioita, että millä tavalla me päästään siihen turvallisuuteen, avoimuuteen, yhteyteen itsemme ja muiden kanssa, jotta sieltä reunamilta voi paljastua niitä todella merkityksellisiä asioita, jotka nouseekin niiden visaisten haasteiden sit mahdollisiksi ratkaisuksi. On se sitten yksilötasolla, tiimitasolla tai globaalilla tasolla, miten tahansa.
Mitä sä vielä haluaisit sanoa tästä meidän podcastin lopussa kuulijoille ennen kuin No lopetellaan? nyt tuli tuossa aika monta kiteytystä. Mä sanoisin, että kiitos, jos oot jaksanut kuunnella tänne saakka. Et Juuri näin. mahtavaa, että saatiin viettää tämä hetki yhdessä, vaikka sitten tälleen asynkronisesti. Juuri näin, niinpä. Ei muuta kuin ihanaa sitä hetkeä jokaiselle kuulijalle, jota siellä elät ja kaunista tätä päivää. Kiitoksia paljon. Kiitos. Kiitos.